Morjesta. Tähän väliin tämmönen pikainen video halpojen osien tilauksesta ulkomailta. Eli mä tykkään tilata osat yleensä Aeromotorsista. Mä tilasin ennen Autodocilta, mutta mä siirryin tähän Aeromotorsiin tässä jokunen vuosi sitten, koska täällä on vaan kaikista kilpailukykyisimmät hinnat nykyään. Mutta juu, ei tästä sen enempää. Mennään suoraan näihin osiin. Elikkä mitä kannattaa tilata. Eli mä tämmöstä puntoa tällä kertaa tässä korjailen. Ja mä vaihoin tänne ihan uudet osat vuosi sitten. Ja ne nyt hajos jo. Käydään katsoa vähän tarkemmin tätä hommaa. Eli mulla on tässä alkuperäiset osat on tässä ja tässä. Sitten, mikä mä tähän tilasin, halvimmat, niin kuin hyvät osat, millähän nimellä, oli se Valio vai mikä se olikaan, en muista. Ne oli jotain Kamoka-merkkisiä molemmat, eli se on tässä ja tässä. Ja nämä kaksi kesti tasan vuoden, miettikää, tasan vuoden. Mutta kun me katsotaan näitä osia tässä nyt, niin tästä me heti huomataan, että täällä on tää laakeri. Tää on ihan huomattavasti lyhyempi tässä näin, tai kapea. Siis tää on tosi kapea tää laakeri tässä. Ja tämähän tästä välistyi vuodessa jo. Tämä nyt ei tästä, näin ei huomaa, mutta tämä on väljä. Eli tämä oli niin kuin upgraded, eli päivitetty versio. Eli siinä oli tämä tämmöinen hookki tuohon jo, tässä niin kuin valmiina jo. Eli tässä alkuperäisessä osassa on semmoinen ongelma, että tämä holkki putoo sinne jakohiinan työkse, sinne jakohiinan muovien sisälle, kun tämän irrottaa. Jos sitä ei irrota tämän pultin kanssa täältä. Eli tämä tulee tänne sisäpuolelle tämä näin. Se on tosi niin kuin typerä systeemi. Ei voi kyllä muuta sanoa. Eli se on täällä niin kuin näin. Ja sitten kun tämän irrottaa tuolta, se on pakko ottaa pultin kanssa pois sieltä. Tai muuten tämä holkki tästä putoo. Mikä? Tuliko hiiri katsomaan, että mitä mä tällä touhua? Löytyykö mitään? Ei varmaan. Joo. Niin tämä on tosiaan päivitetty malli. Mutta tässä on tämä laakeri. Tämä laakeri on kyllä isompi, mutta on aivan liian kapea ja tämä ei vaan kestä käytössä. Se välistyy. No, tässä on tämmönen kunnon versio. Eli tässä on järkevän levyinen tämä laakeri ja tuo on vielä isompi. Mä veikkaan, että tämä nyt tulee kestämään sitten se useamman vuoden. Eli nämä alkuperäiset osat kesti ties kuinka monta vuotta, ja nämä kaksi osaa kesti vuoden, ja sitten nuo väljistyi pilalle. Eli katsotaan sitäkin nyt tästä. Mä en tiedä huomaako sitä, mutta mikä sen kuulee tällä? Eikä tämä on aivan väljä. Aivan väljäksi meni vuodessa jo. Miten edes on mahdollista? Ja tämä alkuperäinen, tässä on aivan timmi tää laakeri. Ei yhtään minkäännäköistä välystä. Mutta tästä kuoleentuu tuo jous sisältä, niin tää oli pakko vaihtaa. Sitten mä samalla vaihoin tämän näin, kun tämä oli sen verran kulunut jo tämäkin. Ei olisi näköjään kannattanut vaihtaa. Ja tässä tosiaan laakeri vielä ihan ehjä tässä alkuperäisessä. Mutta näissä ei kestänyt laakerit kuin vuoden. No, nyt mä tilasin niin järkevästi, että mä tilasin nämä uudet samannäköiset, mitkä on alkuperäiset, mutta niin kuin halvimmat vaan. Eli nämä oli kaikista halvimmat, nämä näin, mutta ne oli alkuperäisen näköiset. Niin kuin tästä jo näette, nämä on hyvin samannäköiset. Tässä on vaan pienempi laakeri kuin tässä uudessa. Ja tässä on tommonen joku suoja vielä täällä toisella puolella, mutta
kumminkin. Ja tässä katsotaan, niin tästäkin huomataan, että nämä on samannäköiset nämä kaksi. Tämä alkuperäinen ja sitten tämä uusi. Ne on hyvin samannäköiset. Kun verrataan tähän, tämähän on ihan erinäköinen tämä. Se on aivan erinäköinen. Eli nämä oli siis näitä Kamoka-merkkisiä. En voi kyllä suositella. Nämä alkuperäiset oli SKF, oli tämä. Ja mikäs tämä oli? Dauko. Näissä ei ollut mitään moittavaa, mutta tosta nyt se jousi sitten kuoleentua, että se ei jaksanut pitää sitä hihnaa siellä enää. Ehkä se hihna alkoi luistamaan, että sellainen ongelma tuli. No, nämä uudet on sitten, tämä on Ino. Tämä on tosi hyvä merkki. Mutta näillä niinku ei hinnassa ollut juuri mitään eroa. Ihan naurettavaa, joku ihan 2 euroa tai jotakin. Niin kannattaa ehdottomasti ostaa semmonen, mikä on saman näköinen kuin alkuperäinen osa. Eikä sitä vaan mikä on halvin. Tämä toinen on joku Swag-merkkinen. Tämäkin on joku aika niinku halvankuuloinen merkki, mutta tämä näyttää aivan hyvältä kyllä. Mielenkiintoinen nähdä, että miten nämä sitten kestää. Mutta mä veikkaan, että nämä kyllä kestää varmastikin paremmin, mitä nuo Kamokan halpikset. Et joo, tämmöstä. Eli kannattaa ostaa alkuperäisen näköisiä osia mahdollisimman halpoja kumminkin. Mut juu, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!